eli mä nyt pompin trampalla. Joo, moi. Eli mä pompin trampalla. Niin. Ja sori jos niinku tää tulee aika huono video. Mutta älkää katsoko, jos teitä ei kiinnosta. Niin. Mua ainakin kiinnostaa, joten mä teen videon. Täällä alkaa sitä vettä, joten sori jos tästä tulee aika lyhyt, koska täällä alkaa nyt vettä. Ajattelin pitkän videon, mutta ette varmaan jaksa katsoa tästä huonoa videoa. Vaikka multa on nyt piirretty niin paljon maireita, joten mun pitää myös tehdä se teille joku päivä. Mutta mä en ainakaan koulua. Mä teen ehkä nyt tässä kesälomalla. Mutta kotona mä saan, että mulla on nukkumilki kaikki, mutta mikä on sama. Ja siis toimintaa. Joo, siellä saa kentoida. Siis leikkimökkiä. Tai siis sellaista leikkimökin mallista hevostallia. Niin. No sit mä teen polviletsin, joka on ihan perus tällainen. Whack! Se meni vähän huonosti. Nyt mä teen polvivoltin. Sori jos tää heiluu tälleen. Jee, mun on selkä ihan sairaan kipeet. Se oli sitten kesäloman se paha ansio. Mulla on aina kesälomalle varmaan joku paha ansio. Niin ärsyttävää. Täällä alkaa sitä vettä. Joten odottakaa, mä menen nyt tonne sisälle, niin te voitte sitten myöhemmin tulla meidän sisälle, kun mä olen juuri lähdössä. Ja mulla on tällainen sortsipuku, tällaiset täällä alla. Sitten tää paita. Niin. Niin nytten. Ja niin. Eli mä menen ylös kuvaa. Ja niin. Sitten mä kuvaan tässä ulkona. Mä menen tonne rappusin kuvasteen. Niin. Katsotaan, jos täältä jossain päästä minun huone. Siis me ei asuta täällä. Mä oon vain mun ihosko. Kylässä. Niin. Sitten täällä on 2 tyttöä, joten 4 tulee. Jos se näkyy, ei se näy, mutta tuolla näki. Tuolla näkyy, mutta silti. Eli niille tulee todennäköisesti. Niin. Tästä taisi olla tää mun. Mä en nyt keksi mitään muuta, niin tästä taisi olla tää mun video. Ja toivottavasti tästä tuli ihan sairaan huono, koska aiheesta perustellen tätä on pyydetty niin paljon. Moikka!